No, Räsky, miltä se tuntuu? Jouluaatto ja Palokan nurmi vihertää. Niin on, saatana. Paksit on kyllä taas hoitanut tän homman. 4 kuukautta sitten sulettu, mutta nyt on paremmassa kunnossa kuin koskaan. Aivan uskomatonta toimintaa. Siinä kattokaa nyt, saatana, nurmi vihertää ja aurinko paistaa ja parhaassa kunnossa ikinä. Tässähän se jouluaatto rattoisesti kuluu. Niin joo, niin joo. Harvoin sitä näin jouluaattona päästään UEFA pelailemaan. Näytähän siitä nyt, mitä tehdään yksi kunnon häkki. Tolppa, saatana. Seuraava. Kyllä, kyllä. Että vaksit terveisiä vaan, että kossua vähän vähempi ja nurmi kuntoon. Hyvää joulua, perkele.